Bismillah. Mikrofoni toimii, puhupa. Mic check, 1, 2, 1, 2, 1, 2. No sä näet tossa, kuinka paljon sä haluat pitää lähetä tai kauempana. Ehkä joku tämmönen hyvä. Joku tällainen. Jes, tossa on mun hius. Alright, bismillah. Pitää olla varovan, ettei sun riku paastua sun hiuksille. Niin, hiuksissa on proteiini. Se on, riippuu keneltä kysyy. Niin, onko tosta ollut mitään fatua tai sellaista, että saako syödä hiuksia? Siis niin kuin... Tai niin, joo, niin kuin sä sanoit, niin siitä on erimielisyyksiä, mutta ainakin se koulukunta, jota me seuraan Shafi'i Madhab, niin se on ihan sama, mitä se on. Ei sen tarvitse olla ravitsevaa. Kunhan se menee niin kuin ruoan sulatussysteemiin. Joo, jos se menee niin cavityin, niin se on siinä. Okei. Joo. Aika mielenkiintoista. Tähän alkuun voitaisiin käydä katsoa, että onko tullut YouTube-kommentteja. Mä veikkaan, mä katsoin eilen, että ei ole tullut. Katsotaas. Täällä me puhutaan lämpimiksemme, itseksemme. Jep, ehkä joku, niin, it's a sad story. Se riippuu, tiedätkö, jos me oltais, jos tässä olisi joku sellainen shokki value, niin ehkä tämä olisi kiinnostavampi. Niin, niin, se on just näin. Ei ole yhtään kommenttia tullut. Mitä? Kommentoikaa. Jos sulle tulee jotain ideoita, mietteitä, pohdintoja liittyen podcastiin. Tai jos sä haluat vaan korjaa meitä niin kuin rakkaana muslimiveljänä tai siskona. Exactly, brother. Se on silleen, fiera last. Sä oot vaan silleen, aah, tietä. Se on silleen, miten niin kuin muslimiyhteisössä sä isottelet niin sanotusti toiselle veljelle. Sä sanot, että pelkää Jumalaa. Fear Allah, brother. Sitten sä luulet, että se teho on vähän niin kuin, että jos joku suuttuu, älä suutu, tiedätkö? Niin. Sitten se suuttuu vielä enemmän. Se fear Allah. Mutta se oikea tapa, että jos joku sanoo sulle fear Allah, niin sun pitää olla tälle, tiedätkö? Fear Allah. Niin sitten se tietää, että se on hyvä, mennyt perille. Se on hyvä muistutus. Hyvä muistutus, tiedätkö? Mun mielestä tossakin just se, että totta kai meillä pitäisi olla takua, meidän pitäisi lisätä sitä, mutta sitten ehkä se, mihin sä tossa, tai mitä sä ajat takaa, on se, että mikä se on se aikomus, tai miltä se ainakin vaikuttaa, tosi vaikea tietää ihmisten tosi aikomuksia ja tarkoitusperiä, mutta niin monesti se tapa, ainakin the way it comes out and comes across, on se, että se ei ole kovin pyyteetöntä ja vilpitöntä. Just näin. Ja sitten, toki muistutukset on aina hyviä. Se on totta. Ja sitten ehkä siinä, että jos haluaa pelaa turvallisilla vesillä, niin ottaa aina niin kuin muistutuksen. Niin kuin, jos joku sanoo jotain hyvää, vaikka se sanoisi niin kuin huonolla tavalla, niin ottaa sen niin kuin hyvänä itselleen, niin se on ehkä se niin kuin paras tapa toimia siinä. Toki. Mutta sitten... Se on vaikeet ja se on sellainen. Se on, koska se vaikuttaa meidän egoihinkin, koska ehkä monesti sit, vaikka se henkilö sanoisi sen väärällä tavalla, joku tulee sanoa, muistuttaa sua jostain asiasta ja sillä on huonot tarkoitusperät, mutta se mitä se oikeasti sanoo, niin sussa on se asia parannettavaa. Mutta sit sä keskityt siihen toisen henkilön tapaan sanoa se, tai ei, sen mitä tarkoitus. Mitä se sanoo vai miten se sanoo. Miten se sanoo tai mitkä sen aikomukset on. Ja osa siitä on sellaista tietynlaista deflectionia, että sä haluat kääntää sun ajatukset pois siitä itse asiasta, jonka se sano, joka sussa olisi tai mussa olisi esimerkiksi korjattavana. Ja sit se olisi silleen, niin kuin, että kuka sä oot sanoa mulle mitään. Exactly. Esimerkiksi. Mutta tossa on paljon niin kuin opittavaa ja sitten just, että mitkä asiat on... Niin kuin omassa hallinnassa. No se oma hallinta siinä on se, että miten mä otan sen asian ja onko siinä mitään totuutta siinä asiassa. Totta. Ja sitten sä voit vaikuttaa vaan sun omaan käytökseen ja tälleen parantaa itteessä, että pystyt parantaa toista ihmistä, sä voit pyrkiä siihen, mutta sit se on aina niinku rajallista. True that. Hei, on mennyt melkein viikko, Ramadan 2024, mitkä fiilikset, miten on mennyt? Vitsi, tossa yksi päivä, kun mä olin rukoilemassa tarawihi illalla, niin se oli oikeastaan eilen illalla. En mä tiedä, mulla tuli vaan sellaisia ajatuksia, mä olin pohtii itsekseni, että
Et tosi monesti ennen kuin Ramadan tulee, se mietit, onko mä valmis, että taas niinku se tärkeä ja suuri kuukausi tulee, että onko mä tarpeeksi hyvä, onko mä valmistautunut tähän taisteluun, tähän juhlaan, tähän suuren vieraan tuloon ja tapahtumaan tarpeeksi hyvin. Mutta sitten jotenkin aina kun Ramadan tulee, niin siinä on vaan tosi syvällisiä siunauksia ja sä löydät sen makeuden. Sen kuukauden makeuden, se tulee, että et jotenkin se on vaan silleen, että just try your best, yritä, ja sitten se ilon ja flow-tilan ja keveyden ja hengellisyyden niinku tunne vaan valtaa sut. Niin, en mä tiedä, ollut tosi siunattua, tosi hyvä. Toki tässä on niinku makeit juttuja nyt Suomessa esimerkiksi just se, että päivät on vähän lyhyempiä, vähän enemmän aikaa, just rikkoa paasto, olla vähän aikaa perheen kanssa ja sitten mennä illan rukoilemaan moskeijaan. Että on vähän iisimpi aikataulu. Toki sitten siitä voi tehdä itse haastavan valvomalla pitkään nukkumalla epäsäännöllisiä aikoihin ja tälleen. Mullakin on nyt ollut sellainen joustavampi työaikataulu, niin sit sitä helposti alkaa. On ylioptimistinen. Niin, ylioptimistinen ja sit silleen ei niin paljon välitä sellaisista conventional normi-ihmisten nukkumarytmeistä ja tälleen, unirytmeistä. Mut ollut tosi kiva. Mä oon digannut. Mitä sä oot digannut? Mun mielestä ollut ihan hyvä. Musta tuntuu, että miten saa ajan kulumaan parhaiten on, että tekee asioita. Jotenkin mä oon huomannut, että silloin kun mulla on sellainen päivä, että mä en tee mitään hirveästi, niin se tuntuu melkein raskaammalta oudolla tavalla, vaikka luulisi, että se on helpompaa. Et kannattaa vaan, se on niin paljon henkistä, enemmän kuin fyysistä. Ja sitten niinku, mut jotenkin se on ehkä ollut se niinku se päällimmäinen, että ei pitäisi niinku, että jos miettii silleen, että okei, pystyykö mä johonkin asiaan tai en, ja sitten käy sitä kelaa, mut se on niin paljon henkistä, mitä ihminen luulee, ja sit niinku ajattelee, että no, koska mä en ole juonut, koska mä en ole syönyt, se tekee itselle niinku tekosyitä asioihin tai sellaisiin juttuihin, niin sit miettii vaan, että kuinka paljon. Nyt se on niinku ruoka ja juoma, mutta sit kun on niinku normiajat ja ei ole Ramadan, niin mikä se silloin on? Silloin se on joku muu asia. Että se ongelma ei ole siinä ruoassa ja juomassa, vaan se ongelma on itsekurissa. Niin itse kurissa ja itsessään. Kyllä. Niin se on ehkä, niinku on huomannut sen, että asiat on niin paljon enemmän henkisiä. Mulla tuli mieleen tosta, kun sä sanoit, että onko tarpeeksi tai oli se sit mikä tahansa asiassa. Tai sitten yrittää niinku optimoida jotain asiaa, tai yrittää saada niinku parhaat hyödyt tai keskittyä siihen niin paljon, että se ei niinku itsessään tapahdu. Paras ehkä esimerkki on silleen, että sä yrität nukkua. Sä yrität tosi kovaa nukkua, se ei ikinä onnistu. Ei todellakaan. Niin mä mietin vaan silleen, että ehkä Ramadankin on sellainen asia, että jos sä yrität liian kovaa, niin kun, tää on ehkä, kun sanat ja kielet on vähän outoja, mutta tässä, niin kun, että jos yrittää liian kovaa, niin se ei ole aina ehkä se oikea asia tietyllä tapaa. Ei, ja ehkä toi opettaa myös sen, että niin mekin uskotaan, että meidän uskonoppiin ja meidän tulisi uskoa vahvasti siihen, että kuitenkin se, joka oikeasti tekee asiat, on Jumala ja Luoja. Ja toki niin kuin kaikki asiat, mut just se, että aikomukset on kuitenkin sinne tärkeimpiä asioita, niin kuin niistä asioista tärkeimpiä. Jos me aiotaan ja pyritään toimimaan niiden aikomusten mukaisesti parhaalla mahdollisella tavalla, niin sitten the rest we sort of leave. Että sellainen loppuun tai puhki ajatteleminen, asioiden ajatteleminen ja sellainen hullu viilaaminen loppuun saakka. Toki pitää pyrkiä täydellisyyteen, pitää pyrkiä tosi hyvään lopputulokseen, mutta sitten jossain vaiheessa niin kuin enough needs to be enough. Semmoinen tietynlainen balanssi ja sen löytäminen
Ja sitten just toi aikomus tuli mieleen siitä, että eikö aikomus ole myös sitä niin kuin mielen lujuutta myös? Tai se menee siihen, niin kuin, se on lähempänä sitä asiaa. Todellakin mielen lujuutta ja just vilpittömyyttä ja kaikkea noita. Joo, ehdottomasti. Okei, kuulostaa tosi hyvältä. Hei, meillä oli eilen itse asiassa lauantaina tuommoinen koranikilpailutapahtuma. Kerro vähän siitä, että mikä se oli ja millaiset fiilikset siitä? Joo, se on sellainen tapahtuma, jota ollaan suunniteltu nyt jo joitakin kuukausia. Se on ollut aika sellainen intensiivinen setti. Suomen koranikilpailu, se järjestettiin viime vuonna ekaa kertaa. Ja se on ollut tosi makea tapahtuma sen takia, koska se on tuonut yhteen eri moskeijoita, eri yhdyskuntia, niin kuin hyvin laajasti ihmisiä muslimiyhteisöstä, yhteisön sisällä. Ja mun mielestä se on historiallinen monistakin syistä, sen takia, koska Suomessa ei ole aikaisemmin ollut tuollaista valtakunnallista koranikilpailua. Ja sitten myös se, että Suomen vanhin muslimiyhteisö, tataarit, on ollut siinä mukana alusta saakka ja lähtenyt sellaiseen syvälliseen yhteistyöhön. Tässä tapauksessa nyt etenkin niin kuin musliminuorisojärjestöjen kanssa, NMF, Nuorten muslimifoorumi ja NUMU, oli mukana tänä vuonna nuoret muslimit, niin siinä on ollut tosi paljon sellaista makeet yhteisöllisyyttä ja yhdessä tekemisen meininkiin. Mutta se oli siis koranikilpailu. Tänä vuonna oli kilpailijoita testattiin ulkomuistamisen, resitaatiosääntöjen, tajuidin ja sitten äänen kauneuden kategorioissa. Ja sitten siinä oli yksi kategoria, joka oli avoin kaikille, kaikenikäisille miehille ja naisille. Ja se oli viimeinen kymmenes, eli 3 juzia ulkoa Koranista. Oli makea. Paikalla oli mitä? Joku melkein 300 ihmistä, reilusti yli 200. Ja sellainen Koranin juhla. Joo, se oli niin kuin Koranin juhla. Jotenkin sopii myös tähän niin kuin Ramadaniin, jos Ramadan on niin kuin Koranin kuukausi. Ja sitten siitä, miten toi prosessi menee, jos joku hakee? Niin kuin miten toi menee alusta loppuun? Kuinka kauan aikaisemmin pitää hakea siihen? Ja niin kuin kilpailijaksi? Joo, kilpailijaksi. Meillä oli karsinnat alkuvuodesta. Tammikuussa alkoi, pari kuukautta sitten. Ja se meni niin, että piti lähettää oikeastaan allekirjoittaneille mulle videot. Ja sitten me käytiin läpi ne tuomariston kanssa. Miten siinä videossa? Oliko joku tietty tehtävä? Joo, eli pyydettiin resitoimaan Korani oikeastaan niistä 3 viimeisestä kappaleista tai osasta Koranin osasta jyzistä. Oliko se joku tietty pätkä vai? Ei ollut tietty pätkä, sai valita vapaavalintaisesti. Se oli niin kuin vapaavalintainen pätkä. Jokaisesta jyzistä? Ei, vaan 1,5 minuutin. Eli siinä sit haluttiin testata etenkin sitten niin kuin niitä resitaatiosääntöjä ja äänen kauneutta. Ulkoa muistamista vähän vaikea testata, koska sulla voi olla se teksti siinä jossakin edessä tai jotain tällaisia. Sitä ei, mutta sitten varmistettiin ihmisiltä, että ne on niin kuin oppinut ne kyseiset kohdat ulkoa. Ja niin kuin me eilenkin nähtiin, niin vaikka sä olisit oppinut ulkoa, niin se on jännittävä paikka. Silleen kilpailu ja sitten kun siellä oli ihmisiä, jotka monet ei ole ehkä ollut imaamina tai lukenut ihmisten edessä aikaisemmin ja silloin kun on itsekin ollut imaamina, sit jos on paljon porukkaa takana, sitä niin kuin miettii, että okei. Silloinkin kun sä oot imaamina, ne ihmiset on takana. Se on, ne ei näe sua. Joo, niin se on erilainen. Mutta sekin on tietty tapa, että kun people not breathing on your back, mutta silleen, ne ei hengitä sun siellä niskaan, mutta silleen tietyllä tapaa, että ne on siinä, joo, sä tiedostat sen ehdottomasti. Ja tossakin mielen vaikutus, eikä niinkään niin kuin fyysisten aistien vaikutus. Ja miten sä pysyt siinä oikeassa niin kuin kyllä. Ajat, niin kuin asiassa. Mielentilassa. Kyllä. Niin kyllä sitä on itsekin huomannut. Ja sit toisaalta sitä miettii, ja mä annoin monesti, mitä mä teen itselleni mentaalisesti, on se, että niin kuin silloin kun sä resitoit yksin, niin sä resitoit maailman kaikkeuden luojan edessä. Ja sen pitäisi olla paljon suurempi asia kuin ketkä ihmiset. Ja se oli myös se neuvo, jonka mä annoin monelle niille.
mutta me ollaan se on ihmisiä. Vaikeampi hahmottaa luojaa, se vaatii erilaista keskittymistä. Se, ja se vaatii niinku tietyn tason, ja se on, niinku, se on se taso, mihin me pyritään kaikki, mutta ei se ole helppoa. Kyllä. Ei se ja siellä oli tosi nuoria. Nuorina oli 10 kelaa. 10, joo. Ja tosi hyvin meni, ja mun mielestä sen ei tarvi olla sen kummallisempi. Tultiin vaan, istuttiin ja kaikki fiilisteli resitaatiot ja sit se niinku. Mut siinä on omanlainen draamansa, tiedätkö, ne tulee lavalle, ne valitsee ne kohdat ja sitten tuomaristo pyytää. Niin siinä on, että se... on rituaalimainen. Rituaalimainen ei ja sitten... ei silleen niinku uskonnollista rituaalimainen. Joo, kyllä, mut siinä on niinku tietynlainen sellainen... Se on niinku kisa, se on oikea kisa. Et se on vähän niinku... Mä en tiedä, pitäisikö... Tiedätkö, kun mä oon miettinyt vaikka nyt mäkihyppykisoja, niin siellähän on silleen, että kun sä hyppäät, siinä katsotaan se pituus, mutta sitten on ne tyylipisteet. Siellä on niinku tuomaristo, jotka antaa ne tyylipisteet ja ne antaa ne heti. Niin se saattaisi olla kans aika makeet silleen, että tuomaristo antaa ne ikään kuin ne pisteet siinä heti sen suorituksen jälkeen ja sitten nähtäisi koko aika scoreboard vähän niinku. Se tekisi siitä paljon dynaamisemman. Se tekisi siitä dynaamisemman ja tietyllä tapaa sellaisen vielä dramaattisemman. Kyllä, mutta se on helposti järjestettävissä. Et siinä on se näyttö, ainakin no, riippuen tilasta, mutta siinä oli se, kyllä. Se taustalla näkyy niitä lukijoiden tiedot, niin kuin ikä ja nimi ja näin. Sitten voisi olla aina kilpailijan jälkeen semmoinen scoreboard-tyyppinen. Joo, juttu. Tai sitten jotenkin saada siihen scoreboardiin, että joku... näpyttää ne siihen. Kyllä. Sitten, mä tiedän, että se ei ole... Sitten alkaa lentää kenkiä. No ei, tiedätkö? Niin. Mä tiedän, että se ei ole, se, it's not customary, se ei ole tapana. Niin kuin, näitähän on tosi isoja kilpailuja. Joo. Esimerkiksi yksi isoimmista on Dubaissa tällä hetkellä. Sitä voi katsoa livenä YouTubesta joka ilta, niin kuin Ramadanin ilta. Siellä on hulluja palkintoja. Ja se on niin maailmanlaajuinen. Kymmeniä tuhansia dollareita pääpalkintona. Että se on niin kuin. Sitten se on kiva, että se on maailmanlaajuinen ja siellä on, niin kuin, se on kova taso. Taso on kova, mutta sielläkin mä oon nähnyt, sielläkin on niin paljon ollut sellaisia tilanteita, joissa se henkilö on mennyt lukkoon. Että sä oot oikeasti hyvä resitoija, mutta sitten sä oot mennyt lukkoon vaan. Kyllä. Kamerat ja katsojat ja tuomaristo. Se on just näin. Mä oon niinku jonkun verran kiinnostunut niinku kamppailulajeista niin sit, ja kuunnellut niinku podcasteja, missä niinku eri kamppailijat puhuu vaikka niiden tiimikavereista, jotka niinku, että niillä saattaa olla tosi hyviä sellaisia niinku salissa sparraajia, jotka vaikka voittaa ne oikeat championit, mutta sit jos ne menee niinku vaikka lavalle, niin sitten ne ei vaan performoi samalla tavalla. Ja sitten taas toiset ihmiset performoi paremmin. Huomattavasti paremmin. Joo, kun ne on niin kuin... They rise up to the occasion. Kyllä. Että se on aika mielenkiintoinen. Joo, ehdottomasti. Toi on myös ehkä vähän niin kuin esiintyminen ja tollainen niin kuin paineen alla toimiminen. Se on myös vähän synnynnäistä melkein jopa. Sitä pystyy treenaamaan tosi pitkälle. Voi. Ja mut tosi hyvin, niinku, mutta jotkut on vaan luentavampia siihen. Tämä on just toisen. Se iänkaikkinen kysymys, nature versus nurture, että onko nature, mitä tarkoittaa, niinku, että on niinku, Allahin antama lahja, semmoinen tietynlainen ominaispiirre, mikä sussa on? Se on DNA, niin sanotusti. Ja, vai sitten onko se sellainen, jota sä pystyt kehittämään varmasti niinku, kumpaakin, että se ei ole... Se ei ole joko tai missään nimessä. Kyllä. Mutta jos miettii niinku omaa lapsuutta, niin mä joudun aika nuoresta iästä puhumaan niinku tosi ison yleisön edessä. Ja se oli aluksi tosi jännittävää, mutta mä ajattelen taas silleen, että jos mä olisin joutunut sen tekemään, no kyllä varmasti nyttenkin jännittää, jos mä meidän puhuu jonnekin tiettyyn pisteeseen, mutta se jännitys olisi ollut kuitenkin sama, mutta sitten kun sä oot vanhempi, kun sä oot vaikka sanotaan 20 ja kun sä oot vaikka 7-vuotias, niin se jännität, silloin 20-vuotiaana se jännitys sulle itselleen tarkoittaa paljon isompaa asiaa ja sä voit niinku ahdistua siinä ja, kyllä. Niin ja näin. Mutta sitten kun sä oot lapsi, kyllä sä ei voi puhua kaikkien puolesta, mut sit lapsena sua ei oteta niin tosissaan, niin sä, tai tiedätkö, niin että joo, se on iso juttu siinä hetkessä, mutta kyllä mä mieluummin koen sen niin kuin lapsena sen kokemuksen, niin sit
I don't know. Joo, sä oot oikeas. Mä oon samaa mieltä. Ja tota, sit just se, että lapsena, se mihin sä totut lapsena, niin sit tulee huomattavasti helpompaa, kun sä vanhenet. Ja tota, että jos sä aloittaisit, vähän niin kuin kamppailulajin. Sä aloitat kamppailulajin nuorena. Se juurtuu eri just tavalla. Just näin, ihan eri tavalla. Se tulee niinku suoraan sun DNAhan niin sanotusti. Hei, tota, tuli mieleen, you guys made it to the national news, Helsingin Sanomaa, pääsitte tuolla koranikilpailulla. Ja se oli makeet nähdä, varsinkin nyt viime aikoina, kun on ollut uutisointia. Olin 2 kertaa tällä viikolla tota Hesarissa. On ollut uutisointia liittyen tähän Paastogate kouluissa. Pakko nostaa hattua, että ne on saanut tehtyä semmoisen sensational news tästä niin kuin Ramadanista, tiedätkö? They're riding off. Niin pitäisi maksaa meille, tiedätkö? Niin kuin, loppuksi teidän tarinat? Kyllä. Mutta siis tota, onhan toi niinku joka vuotinen keskustelu, mutta nyt se on taas viety uudelle tasolle tänä vuonna. Mutta niin, se mitä mä olin sanomassa, että oli makeet vaihteeksi, että on niinku puhtaasti positiivinen, vähän niinku tollainen uutisartikkeli muslimiyhteisöstä, että hyvin positiivisessa hengessä. Totta kai kaikista voi vääntää sit negatiivista kommenttikentissä ja whatever, tiedätkö? Yeah. Ja no, se on masentavaa muutenkin, ei sinne kannata mennä kuuntelemaan tai lukemaan, mutta se oli tosi hyvä. Mä dikkasin siitä, siinä tuotiin. Se mitä mä sanoin silloin, kun mä keskustelin sen Hesarin toimittajan kanssa, joka soitti mulle siitä paastoamisesta kouluissa ja alakouluissa ja alakouluikäisten paastoamisesta, mä sanoin, että tosi monesti, kun muslimei haastatellaan, islamia käsitellään niin kuin valtamediassa, niin keskitytään puhtaasti sellaisiin ulkoisiin tekijöihin. Mistä mihin te paastoatte? Miltä sen huivin pitää näyttää? Ja niin kuin tällaisia asioita. Niin. Mut sitten harvemmin puhutaan siitä, että mitä se paasto sulle merkitsee. Joka on aika yleistä sitten, kun vaikka käydään läpi, että okei, nyt te ortodoksit paastoa ja että mä paastoon esimerkiksi huonosta käytöksestä tai tällaisia juttuja. Tai niin kuin, että mulle se merkitsee tätä mun hengellisessä elämässä tai mun arjessa ja tälle. Niin siinä on tietynlaista asenteellisuutta, joka on moniselitteistä ja siihen liittyy monia eri asioita. Poliittisia, yhteiskunnallisia, sosiaalisia, jne. Mutta tämä oli tosi hyvä juttu. Mun mielestä oli positiivinen juttu. Siinä tuotiin myös ihmisiä, niin kuin tämä kilpailija, joka oli siinä, ja nuori kilpailija ja sen perhettä. Ja oli makeita juttuja, mä dikkasin siitä. Joo, se oli kyllä positiivinen artikkeli ja sitten kommenttiosiot. Et vaikka siinä on niinku negatiivisia kommentteja, siellä oli myös positiivisia kommentteja ihan kantaväestöstä. Me yleensä niinku huomataan, tai koska ne negatiiviset kommentit satuttaa ja tuntuu pahalta lukea niitä. Ja sit mä ajatellaan, että onkohan kaikki, ajatteleeko kaikki samalla tavalla kuin nämä negatiiviset henkilöt. Joo. Ja sitten nyky niinku media tai tää niinku internet antaa just sen mahdollisuuden, että ketä tahansa voi mennä sanoa ihan mitä vaan. Ja sitten niin kuin huonokäytöksisiä ihmisiä löytyy ihan kaikista yhteisöstä. Ja sitten kaikilla on saman verran, sillä fiksummalla, niin kuin yhteiskunnan fiksummalla on saman verran valtaa kirjoittaa siihen joku hyvä kommentti, kun sen niin kuin roskasakin, niin kuin se huonoin käytöksisin tai henkisesti huonosti voivan henkilön, niin niillä on kummallakin yhtä paljon karaktereita, tiedätkö, kirjoittaa siihen asioita ja vaikuttaa, niin se on just näin. Sen näkee se on siinä. Demokratia, kommenttikentän demokratia, vai mikä? Kyllä. Mutta joo, sä oot ihan oikeassa, että ei mikään yhteisö ei ole, miten sen nyt sanoisi, ääliövapaa, huonokäytöksisyysvapaa. Jep. Ehkä niin kuin, mitä noihin tulee, noihin muihin artikkeleihin, niin siinä ehkä silleen, kun itse kuuluu niin kuin muslimiyhteisöön, niin ehkä siinä tulee semmoinen fiilis, että
että ulkopuoliset nyt kertoo meille, miten meidän pitäisi tehdä meidän asioita, ja se ei mun mielestä ole niinku kivaa. Tai siinä tulee vähän semmoinen isoveli valvoo ja kertoo, ja isovelillä on nyt paremmat keinot ja menetelmät. Isoveli tietää, millainen parempi elämä on, tiedätkö? Joo, ehdottomasti. Että mun mielestä tosta, niinku tota koko aiheet pitäisi lähestyä, että okei, jos on jotain huoli, käydään keskustelua, kommunikaatiota, dialogia tästä asiasta. Niin kuin tässä tapauksessa nyt vaikka vanhempien ja tälleen, mutta silleen top down, toivomme, että te tee näin, tai näin ei saa tehdä, niin ottaen huomioon, että sitten että saattaa olla myös joitakin kouluja, joissa on, toki jo melkein kaikissa kouluissa, joitakin ehkä Itä-Helsingin kouluja lukuun ottamatta, niin muslimioppilaat on vähemmistöjä luokassa ja koulussa ja niin edespäin, niin jos sulla on muutenkin jo vähän sellainen tai sellainen olo, että sä oot yksinäinen tai vähemmistönä siinä luokassa, niin sitten jos suhun kohdistetaan sellaista, että kauhistellaan sitä sun paastoa, tai sitten sanotaan pahimmassa tapauksessa, että sä et saa paastoa, tai yritetään rajoittaa sitä ilman, että on käyty mitään kommunikaatiota tai dialogia, niin ei se ole hyvä. Monesti se voi tulla ihan ajattelemattomuudesta, että toinen henkilö niin kuin ehkä tarkoittaa hyvää, voihan siinä olla myös, että... Ja siis varmasti siinä on just sitä, että halutaan, että lapset keskittyy koulussa ei tule väsyneisyyttä tai ärtyneisyyttä sen takia, koska verensokeri on alhainen tai... Se oli kiinnostavaa se joku ingressi, mikä siinä oli siinä artikkelissa, siinä pääotsikon alapuolelle, että oli jotain poliiseja, jotain uskontopoliiseja siellä koulussa, että niinku... Mä en lukenut sitä artikkeliä. Mitä siinä tarkoitetaan siinä niin kuin... Siinä puhuttiin siitä, että niin kuin jotkut lapset vahtii sitä, että paastoako toiset lapset. Ja sitten just sekin, että, niin kuin, että se miten niin kuin sensaatiohakusta toi on. Että niin kuin, it's probably just kids being kids. Yeah. Ja tässä on nyt kyse niin kuin paastosta, joka on keskeinen, iso teema nyt tällä hetkellä muslimiyhteisössä ja muslimilaisten. Ja sitten siellä niin kuin, tiedätkö, vahditaan tai tehdään tällaista, niin sit jostakin tollaisesta sä kirjoitat artikkelia, toi kuulostaa vähän. Toi on vähän niin kuin sama, että joku lapsi kiusaa toista vai, että onko sillä naikit vai ei. Just näin. Niin, että sä kirjoitat artikkelia siitä, tiedätkö, niin kuin toi on vaan eri asiassa. Niin kuin, musta tuntuu, että lapset ainakin, tai sille ei kaikki lapset, mutta tapahtuu koulumaailmassa. Varsinkin innokkaammat ja... Joo, äänekkäämmät ja tällaiset. Niin ja sit se kyllä kuulosti aika hurjalta, se niin kuin otsikko siinä, mutta... Mutta hyvä journalismi, ne saa tylsästä aiheesta tai semmoisesta aika niinku... Kliks. Jep. Saa paljon mielenkiintoisemman ja dramaattisemman kuin mitä se oikeasti on. Mutta mitä sä yleisesti näet, että niinku meidän niinku muslimien aiheita puhutaan mediassa? Onko toi niinku hyvä asia tai silleen yleisellä tasolla? Tai tähän niin kuin Ramadaniin liittyen, että me saadaan... Mä näkisin, että Ramadaniin liittyen jutut on ollut monesti aika neutraaleja. Silleen, että varsinkin Eidiin, Ramadaniin, että kyllä ne on ollut yleensä... Mun mielestä Ramadani ja Eid-jutut on ollut monesti aika positiivisia, niin kuin lukuun ottamatta. Tähänkin on nyt löydetty tähän Ramadaniin tällainen negatiivinen tulokulma. Lapset on aiheuttanut meille ongelmaa. Joo, just näin. Vitsi nämä lapset. Nyt aikuiset tappelevat sen takia. Niitä hankkii vai ei? Mutta silleen niin kuin... Se on ollut mun mielestä aika negatiivista, että sitten niin kuin... Monissa muissa teemoissa se on huomattavasti negatiivisempaa se uutisointi. Mutta, ei siis, tiedätkö, good news is no news. Eikö se ole niin? Ja sellainen negatiivinen uutisointi. Se on aina toiminut paremmin. Se toimii ja se myy. Tehokkaammin. Se myy. Kyllä. Tuohon tulee tuommoiseen polisointiin tai... Niin kuin puhutaan niin kuin halal poliisi meidän omaskin yhteisössä. Haram poliisi. Haram poliisi. Halal poliisi olisiko? Eikö niin? We need to change the game. Mutta sitä ilmiötä näkee ja sitten niin kuin just puhuttiin tässä alussakin silleen, että annetaan neuvoa veljelle tai siskolle tai toiselle ihmiselle silleen tosi negatiivisiin sävyyn tai ainakin olettaen, että, tai sitten tulee paha mieli, kun saa sen korjaavan palautteen. Kyllä. Et
niin kuin, sitä kuitenkin on meidän yhteisössä. Ja musta tuntuu, että sitä on niin kuin kaikissa yhteisöissä on, mutta sitten niin kuin uskonnollisissa harvemmin joku tulee sanoa sille, että sä syöt tuota näkkäriä väärin, tiedätkö? Mutta sitten uskonnollisissa asioissa niin kuin puututaan tosi pieniinkin asioihin, kun meidän kyllä uskonto näkyy kuitenkin meidän elämän niin kuin monissa, ellei kaikissa niin kuin osa-alueissa. Se on totta. Ja toi on niin kuin toi hienovarainen juttu ja mun mielestä se korostuu eteenkin silloin, kun on mitä läheisempi sä oot. Toki se, että kun sen tekee jollekin niin kuin tuntemattomalle, niin sitten se saattaa eri tavalla silleen, että kuka sä oot, että miksi sä puhut mulle tolleen. Mutta sitten etenkin lähimmäisten kohdalla se voi olla tosi haastavaa. Että miten sä löydät sen tasapainon silleen, että sä annat neuvoa rakastavalla tavalla. Ilman, että siitä tulee rasittavaa, toistuvaa. Etenkin niin kuin lasten kohdalla se on erittäin haastavaa, koska sulla on jo tietynlainen auktoriteetti. Mm. Sulla on vanhempana, sä oot auktoriteettitaho ja sä haluut kaikissa osa-alueissa ja niin kuin, ei vähiten uskonnollisissa asioissa pyrkiä antaa mahdollisimman hyvää kasvatusta. Mm. Niin sit miten sä teet sen? Miten sä teet sen hienovaraisesti, mutta miten sä teet sen silleen, että se on, että se tulee vastaanotetuksi et mahdollisimman se hyvin. Just näin. Kysymys toimii, koska se on mä veikkaan, että tuossa niinku lapsi-vanhempi suhteessa on sama kuin itsellä ei ole vielä lapsia, mutta että mä saatan kysyä jotain neuvoa mun vaimolta ja sitten mä kysyn mun kaverilta, sit mun kaveri antaa semmoiselle, että tiedätkö mitä? Tai mun frendi sanoi tälleen, että mun kannattaisi tehdä tälleen ja tälleen ja tälleen. Sitten se on silleen, niin arva ketä muu on sanonut sen. Niin sama juttu varmaan tuossa niinku vanhemmassa suhteessa kanssa sama juttu, että jos se tulee toiselta niinku välittävältä aikuiselta, niin se saattaa joskus mennä läpi. Kyllä. Mut siis joo, siis mun mielestä toi on iso haaste niin kuin uskonnollisissa yhteisöissä, ja mä huomaan sen meidän uskonnollisissa yhteisöissä myös, että miten, tiedätkö sellainen tietynlainen holier than thou lähestymistapa, että mä oon parempi kuin sinä, koska mä oon uskonnollisempi kuin sinä, ja sit se sellainen tietynlainen ehkä halveksunta sitä toista kohtaan, ja ylemmyyden tunne, se huokuu siinä NS-uskonnollisemmassa henkilössä. Kun taas sen pitäisi olla päinvastasta, just et mitä enemmän sä, mitä uskonnollisempi tai mitä enemmän sä lähestyt luojaa, niin susta pitäisi tulla nöyrempi ja ymmärtää, että sun teot ei ole ne, jotka vie sut Jumalan armon tykö, ja B, kaikki mitä sä teet, kaikki se hyväkin mitä sä teet, niin se on ainoastaan niin kuin hänen tahdostaan ja mahdollistamisestaan niin kuin käsin tapahtunut. Mä sanoisin jopa silleen, niin kuin, että ehkä tämä, no mä en ole mikään uskonnollinen hahmo tai silleen, niin kuin, että mulla ei ole mitään auktoriteettia tai koulutusta, mutta mun mielestä lähtökohtaisesti niin kuin silleen mind your own business silleen yleisesti, että harvemmin mitään sellaista tapahtuu moskeassa, että sun pitäisi niin kuin ottaa joku kiinni ja niputtaa se, tiedätkö? Niin kuin, että se tulee niin kuin tosi semmoisissa pienissä. Mutta oikein on tietynlainen sit ääripää sille, että mind your own business. Mun mielestä se, että me ei annettaisi toisillemme neuvoa, niin se ei ole hyvä myöskään. Joo, mutta mä ehkä niin kuin lähtökohtaisesti mind your own business. Ja sitten toiseksi, että onko tämä niin kuin se oikea paikka ja onko mä se oikea henkilö. Tiedätkö, niin kuin, että noi on ehkä sellaiset niin kuin kysymykset siinä. Ehdottomasti. Et niin kuin, onko tämä oikea paikka, onko se oikea hetki. Joo. Niin. Ja onko mä se oikea henkilö? Niin, että voisiko tämä tulla joltakin toiselta. Mutta mun mielestä, niin kuin, tiedätkö, sanotaan koska nyt me puhutaan neuvoista yleisesti, niin, mutta sitten on joitain neuvoja, mitä sun ei välttämättä niin kuin ole pakko edes antaa toisille. Se on totta, mutta sanotaan nyt vaikka. Ja ehkä ne just ärsyttää kaikista eniten. Se on totta. Mutta sitten sanotaan nyt vaikka, että sä oot vaikka niin kuin tuottaja, kuvaaja, editoi ja tälleen. Sanotaan, että sä näet jonkun henkilön, että oikeasti se editoi ihan päin ja sen pitäisi tehdä joku asia toisella tavalla. Mm. Niin se on hyvä, että sä annat sen neuvon.
Niin, mutta sen, ennen kuin mä edes annan sen neuvon, sen pitää, mun pitää olla sellainen suhde, että se ymmärtää, että sen neuvon, minkä mä annan, en oikeasti for sille sure. hyväksi. For jos sure. se ajattelee, että mä annan sen neuvon, niin se ajattelee, että mä haluan sabotoida sen uraa tai jotain. Niin, tai niin että ehkä silloin, ylimielinen. Joo, niin ehkä tällaista. Silloin niin kuin se on parempi olla antamatta. Todellakin. Ja, on, niin kuin ja sen takia just se oikea paikka, aika, joo. oikea niin kuin lähtökohta siihen neuvonantoon, mutta just se, että... Sun pitää olla se faija, joka hakkaa se sillä, son, I'm doing this for your own good. Mä teen tämän sen takia, jos mä rakastan sen. Kyllä. Sitten mä olin puhumassa tohon asian liittyen. Mä olin puhumassa mun vaimon kanssa ja sitten mietin sitä, että mitä järkeä siinä on, että vanhemmat ekaksi niinku selittää sen, että miksi ne saa turpaa ja sitten ne antaa turpaa. Tiedätkö sen jälkeen, niinku, että jompikumpi riittäisi. Mutta ehkä niinku... mennään aiheesta toiseen tässä, mutta joo, se on niinku tosi tärkeää, että jos se ihminen ei niinku ehkä niinku just, että jos miettii ihmistä ja se haluaa niinku muuttaa sen käytöstä tai toimintaa, niin aluksi pitää ymmärtää, että se toiminta, mikä on tehnyt, on väärin tai niinku ei ole oikein. Oli se mikä tahansa, tiedätkö, oli se sitten nyrkkeilyssä lyödä niinku oikein sen lyönnin. Totta kai. Se, että joku toinen kertoo sulle, että jokin on väärin versus se, että sä oikeasti hahmotat ja ymmärrät, että se toimintatapa on väärin. Kaksi ihan eri juttua. Yeah. Se pitää olla oikea avain ja pitää olla oikea lukko, niin sitten se toimii. Sitten se niinku istuu siihen. Ja me voidaan ehkä vaikuttaa siihen, että miten me otetaan vastaan se palaute, koska siihen me ei voida vaikuttaa, että joku toinen antaa sen palautteen. Mutta sitten kun me ollaan se avain ja silloin kun me ollaan se henkilö, joka antaa sen palautteen, niin silloin me voidaan miettiä, että miten me annetaan se palaute. Tai ollaanko me se oikea avain tässä tapauksessa ylipäätänsä. Kyllä. Ja sitten myös ehkä just semmoinen tosi itsestäänselvä asia, mutta niinku, et ei muiden ihmisten edessä. Joo, ehdottomasti. Se on ehkä semmoinen niinku pieni tidbit, mikä auttaa tosi, vie tosi pitkälle. Kyllä. Koska se on ihan erilainen keskustelu muiden niin, edessä. Koska se nolostuu. Ja nolostutat sen toisen henkilön vai jos sä niinku teet sen muiden ihmisten edessä. Kyllä. Ei, sitä on niinku lähiaikoina ehkä tullut niin paljon vastaan itselle moskeijoissa tai missään harvemmin. Oot sä itse niinku huomannut, että no ehkä toi kulttuuri on jotain niinku last season. Tai onko se vaan meidän niinku oma näkemys? Asiasta. Niin, se varmaan riippuu myös, että minkälaisessa seurassa se porukas liikkuu, se varmasti se vaikuttaa siihen. Ja sitten toisaalta, mitä vanhemmaksi ja kypsemmäksi tulee, niin sitä ehkä kohtaa vähemmän. Nuorempana sitä saattoi kohtaa silleen. Ja nuorten into myös, se vaikuttaa siihen, niin ehkä meitä nuorempi sukupolvi kohtaa sitä enemmän kuin me samalla tavalla, kun me saatettiin kohdata sitä, että hyvin monesti nämä on tällaisia syklimäisiä juttuja, että tietysti niin, tai semmoisia ehkä niin kuin prosesseja, että sä käyt tiettyjä vaiheita läpi elämässä, mutta mä oon vähemmän kanssa, en mä silleen hirveästi, että toki niin kuin, tossakin just se, että kun on se konsepti da'wan tai kutsumisen konsepti, että halutaan kutsua ihmisiä hyvään ja niin kuin estää pahuus ja tälleen, niin just se, että miten se eroaa sellaisesta negatiivisesta neuvonannosta. Ja se vaatii semmoista itse pohdiskelua ylipäätään. Joo, ja kokemusta myös. Joo, ja sitten. Niinku just se kutsumustyö. No tästäkin varmaan ihmiset on niinku tosi paljon eri mieltä niinku mun kanssa tai ihmisten välillä on eri mielipiteitä, mutta mun mielestä, että se kutsumustyö ei välttämättä kuulu kaikille, tiedätkö? Mutta se työ, niinku työ itsessään kuuluu kaikille. Olla hyvä henkilö, hyvä ihminen ja pyrkii olemaan hyvä muslimi on se työ, mikä kuuluu kaikille. Sitten kutsumustyö on taas vähän spesifimpi homma. Joo, mutta sitten se, mitä sä kuvailit, niin mun mielestä sitäkin voi kutsua tietyllä tapaa. Kyllä. NS Dawaks. Se, että sä oot hyvä henkilö duunipaikalla, se, että sä niin kannat ittees, carry yourself
oikealla tavalla. Joo. Ja tälle mun mielestä se on kaikki sitä, että sitten ehkä sä puhut sellaisesta spesifistä, mennään kadulle tai, tai tehdään videoita tai whatever, teet, yeah, right. mikä se juttu on, niin sitten joo. Mm. Et siinä on, kaikille kuuluu työ, mutta sitten ehkä just... Et... Ihmisillä on eri rooleisiin työssä. Just näin. Ja. Mä itse tykkään niinku kuvaa ja sitten myös ehkä niinku miettii silleen, että... Se on ehdottomasti mun mielestä sitä. Joo. Ja sitten miettii, että mitä mä voin tuoda pöydälle, mitä muut ei tee. Ei kannata välttämättä, niinku, se on ehkä yksi niinku strategia silleen, että jos kaikki tekee asiaa A, niin kannattaako munkin mennä siihen, niinku jos mietit kilpailu mielessä. Tai sitten ylipäätänsä... Competitive advantage. Joo, tai sitten ylipäätänsä miettii silleen, niinku, että okei, mitä tarpeita, lähtee tarpeista, että mitä tarpeita niinku meidän yhteisöllä on, mikä noista hommasta kiinnostaa, että se niinku itsessään tuo merkitystä. Että joku tykkää vaikka fiksailla asioita, ja sitten se voi sanoa niinku vaikka jollakin moskeelle, että hei, mä voin fiksaa teille. Tarvitsi jotain remppahommia, että mä voisin tehdä näitä juttuja. Pakko shoutouttaa Umma Moskeijan remppatiimi. Remppa game. Ei pelkästään remppa game, mutta ne ihmiset, jotka työskenteli taukoamatta, etenkin ennen Ramadania, niin vitsi kovin. Kyllä. Iso rakkaus ja palkio heille. Niin. Musta tuntuu, että tää jakso voisi loppua tässä. Tähän. Onko sulla jotain loppua, mitä sä haluat sanoa? Loppu kaneetteja. En mä tiedä. Ehkä yksi, nyt me ollaan niinku yksi viikko, melkein kohta kolmasosa parin päivän päästä mennyt Ramadaniin, niin nyt pitää olla jotenkin silleen tuntosarvet hereillä ja pitää tunnustella, ettei tule sellaista almost midway tai third way Ramadan burnouttiin. Se on tosi tärkeetä. Monet alkaa siellä kovalla innolla, moskeijatkin on täynnä ja tälleen, mutta sitten se alkaa hiipua siihen keskivaiheeseen ja sitten se taas tulee sellainen piikki. Mut makeet on se, että jos pystyy ylläpitämään sellaisen tietynlaisen tason koko kuukauden, niin se on sellainen. Jos tulee burnout, mitä pitää tehdä? Tai miten sä oot varmaan itsekin kokenut burnoutteja? Mitä sä oot slow down, breathe, ota aikaa itsellesi. Mieti niitä toimintatapoja, jotka on johtanut siihen. Se on tosi paljon reflektioa. Tosi paljon reflektioa. Ja sitten ainakin mitä mä henkilökohtaisesti teen, niin mä lähden heti sitten sellaisiin niin kuin pienin kokeiluin muuttamaan toimintatapoja. Ja sitten katsoin, että okei, jos mä tweakkaan ton jutun, jos mä teen noin ton vähän paremmin, niin ehkä tää niin kuin auttaa. Sanotaan, että mä en ole saanut hyvin unta tai sanotaan, että joku tietty tekemisen taso on tippunut niin kuin alle sen, mitä mä toivoisin. Niin sitten pieniä muutoksia. Don't become complacent, älä pysy paikoillasi. Liike on lääke niin, tässäkin asiassa. Niin kuin hidastaminen ei tarkoita sitä, että sä pysähdyt ja lamaannut. Sitä se ei tarkoita. Se tarkoittaa sitä, että sä hengität rauhassa, otat iisisti, kattelet ympärillesi, tutkiskelet sisäänpäin ja sit lähdet liikkeelle. Tähän on hyvä lopettaa. Yes. Jazakallah khair. Ja ensi kertaa inshallah. Muistakaa käydä kommentoimassa. Tällä kertaa comment, ei tullut. Comment.